Joo, mitä vittua. Moikka vaan kaikille. Taas siellä kotona. Aapo täällä ja uutta vlogin tynkää tästä. Ja toivottavasti tuo tuuli ei ota teille liikaa tohon mikkiin. Mä siirrytään vähän tolleen. Joo, mutta hei. Tosiaan niin tylsää taas täällä Ruotsissa on. Kävelen, käytiin kaupassa porukoitteen, ketkä on täällä niin kanssa. Ja sieltä tulee ihmisiä. Voi vituttaa niitä. Voivat ihmetellä pikkasen, että suomeksi vlogaa. Niin, mutta joka tapauksessa. Niin. Minkä mä jäin? Niin, kävelen sitten täällä tuo kartan mukaista reittiä. Ihan ihme, siis niinku ruotsinkielinen kartta, siitä kahtoo perkele. Mutta joo, tänään on lauantai. Ollaan täällä Karlskoogassa. Sen verran voin spoilata tätä paikkaa. Ja. Elikkä lauantai ja huomenna ei. Ylihuomenna. En oo edes varma. Ei kun joo, tiistaina lähtee lento Tukholmasta takaisin Suomeen. Ja sitten näin. Ja sitten tosiaan keskiviikkona oon takaisin siellä kotona. Pikku uutisia, uutisia, mitä haluat ehkä tietää. Elikkä siis, sitten kun mä tuun sinne kotiin, niin siinä vaiheessa mun käsityksen mukaan on jo ne uudet mappäkit tullut. Tiistaina vai keskiviikkona. Siis uusi mappäkki, uudet mapit, uudet kartat. Niin. Kommentoikaa sinne alas, että haluatteko te nähdä niitä, koska sitten katson, että millaista videota teen, koska mä tuun. Se on keskiviikkona joskus loppuiltapäivästä kotiin ja sitten mä teen nopeasti video, sitten tulee joskus illalla se video video sitten sinne YouTubeen puolelle. Niin kommentoikaa mitä sitten haluatte nähdä ekana. Todennäköisesti Black Ops 2, mutta uusia mappeja, jotain ehdotuksia, näin. Mutta joo hei. Ei tässä mitään muuta. Tässä kävelee. Aika rento tämmönen kaupunkialue. Huomaa, että täällä on niinku kaikki julkiset paikat, niinku nurmikot esimerkiksi on leikattu paljon paremmin kuin Suomessa esimerkiksi. Ja niinku kaikkea pidetään paremmin yllä. Näin. Niin ja tuollahan tuo. Te näette se. Tarkentaako se? En tiedä. Mutta joo hei. Nähdään ensi videossa. Spammatkaa Tarekki. Ui mikä auto. Tuo on hieno. Spammatkaa Tarekki Xbox livessä. Näin. Pitäkää hauskaa, pysykää seksikkäänä. Kommentoikaa. Tykkäilkää kaikkea sitä hyvää paskaa. Ja näin kodifanipojat. Tsekatkaa ne muut sarjat mitä siellä on. Eli Prison Architect. Tosi hauska sarja. Peli. Käykää katsomassa sitä Let's Playtä. Se on ihan tosi mukava. Ihmiset on tykännyt siitä. Samoin Forza Horizonia. Koska tosiaan ei oo kodia tulossa ennen kuin sitten ensi keskiviikkona, milloin on kotona. Mutta eipä muuta. Miten tää aukeaa? Voi perkele. Mun pitää selvittää tuo kohta. On kiertään tällä. Joo, mutta hei. Nähdään ensi videossa. Pysykää seksikkäänä. Katsokaa videoita. Kodifanipojat. Katsokaa muutakin kuin kodia. Ja eipä muuta. Moi!